Tää on niin vitun hyvä, kun sä laitat haike tonne. Niin mä saan joku 50 fps lisää. Se on niinku... Niin. Ja sit toi nousee ja siitä tulee vielä GTA tulelle. Joo, tää Psykos on vittu tullut. Mitkä on Assi-tunnelmat? Tosi hyvät sanat. kaiuttimet messissä. Jos se on puhuta. Teet siihen Kuvaat sä mun pallohiireen? Toi on ihan vitun hyvä hiiri. Oh. Minkä annat arvosanaksi kautta 5? 9/5. No sit on kyllä aika hyvä hiiri. Helvetin hyvä hiiri. Sen näin, että mä sain sen puoleen hintaan. Vittu se flippaa sille. Ketä on vielä kaikki niinku? Se on piiloutua. Ei se voi olla taajuus mitenkään seinästä. No joo, mutta kun se on tehty markkinoille, niin varmaan homma siitä. Mitkä on tunnelmat? Älä! Toi näytti aika koko sun videolta. Pojalta turpaa ja vitun kovaa. Tulee, neiti. Joo. Mitkä on tunnelmat? Joo, näyttää vähän väsyneeltä. Joo. Otti pelaa sitä yksin ja sit mä olin vaan silleen ok. Mä muistan silloin, kun siellä Minecraft-nettisivulla oli se, missä pystyi pelaamaan Minecraftia, mutta siinä ei ollut työkaluja ollenkaan, että siinä oli pelkkiä blokkeja ja sit se oli niinku kreatiivis. Valot ovat poissa päältä. Mitä vittua, Nuutti on vaan sillain. Kamera lista hassuja. Ja? Niin kato, kamera lista hassuja. Kun sä katot sinne sisälle, sit se näyttää tosi siistiä. Totta. Onks toi joku, mikä toi objekti? Joo, Hyvä video. Joonan naamaa 10 minuuttia. Tässä voi tehdä näin. Oi! Tää on legendaarinen hetki. Tätä ei ole todistanut vähän aikaa. Kun Kalle zoomaa Joonan naamaa. Sitä on todistettu täälläkin. Tekee sellaista paskaa rakkuusia. Tunnetteko te sen? Mä oon puhunut sitä kaikista Facebookista. Mitkä on tunnelmat? Hyvä. Ootko katsomaan sutkin kuvia? Mitä? Ootko katsomaan sutkin kuvia? Ei tarvi. Kyllä se on.
Vedetään kiertoja tämmöistä. Missä välissä? Kuka toi oli? Kuka toi oli? Ja mitä se teki meidän? Missä välissä? Tää kokkous, meidän pitää tehdä silleen. Sitten meillä on siinä gold. Mä en osaa niitä, mä oon siinä aina ihan pihalla, mä en tiedä mitä pitää tehdä. Meillä on Kanye Westissä Gold Digger, sit siinä pitää tehdä sillä... Saying she's a gold digger. Vittu oikeesti. She's fucking not broke nigga. Vittu millä me nyt tulee näitä nappuloida? Vanha pomottaa. Ketä meidän pitää? Mutta en mä tiedä kun ei ne... Me ei tiedä vielä missä ne on, mä pistin sillä just viestiä. Geek! Ei tullut täällä. Aha, asia selvä. Nyt kun kamalataan anime-äänet on. Oispa Juggernaut. Kello on 5. Julla seuraa sua tonne. Se on sen pienen viiveen. No sieltä tulee taas pienen viiveellä takaisin. Sitten eskaloitu joku sellainen Joanko puhui jostain panoliikkeestä ja sit viiveestä. Joo, me käytiin Se oli ihan vitun. Niin just se. Minun meni sit nukkuun. No sekin meni vitun sillä viiveellä. Haluan lähteä pois täältä. Mun elämässä on viive. Ai pysty jättää noita. Siis kun ne on mun, mä käyn hakemaan ne. Hei. Apua! Kiitti veli bro. Mulla oli selvä sinun. Aivan kova. Jätä vielä. Au!